Aloitetaan tarkastelemalla avaruusrakettia, joka tässä lentää maasta Saturnukseen. Aikaa tähän matkaan kuluu delta t verran. Tässä tätä tilannetta tarkastellaan koordinaatistossa k, jossa planeetat ja tavallaan koko avaruus ovat levossa. Näiden planeettojen välinen etäisyys tässä koordinaatistossa k on l0. Tätä etäisyyttä tai pituutta kutsutaan lepopituudeksi, koska planeetat ovat etäisyyttä mitattaessa levossa. Siten raketin nopeus on L0 jaettuna delta t, eli matka jaettuna ajalla. Tuttu juttu siis. Tarkastellaanpa asiaa sitten raketin mukana kulkevassa koordinaatistossa k -pilkku. Eli koordinaatisto on kiinnitetty rakettiin planeetat ovat täällä omilla paikoillaan. Ja kun raketti liikkuu, avaruusplaneettoineen vilistää ohitse. Matkan alussa olemme maakohdalla, matkan lopussa Saturnuksen kohdalla. Mutta liikkeen aikana nyt jo ennakoiden hyväksymme, että planeettojen välinen etäisyys tässä raketin koordinaatistossa voi olla eri kuin L0, merkitään sitä L. Eli vaikka tässä animaatio pysähtyi, niin tarkastelussa avaruus on edelleen liikkeessä suhteessa rakettiin tässä koordinaatistossa k. Pilkku. Lisäksi tunnemme jo entuudestaan aikadilaation, mikä tarkoittaa, että tässä liikkuvassa koordinaatistossa aika kulkee eri tahtiin. Raketin kellon mukaan matkaan menevä aika ei siis ole tämä delta t, vaan eri suuruinen aika delta t pilkku. Tässä koordinaatistossa raketin nopeus on matka l jaettuna ajalla delta t pilkku. Nyt koska juuri raketin aikaa mitataan samassa raketin koordinaatiston pisteessä, eli tässä orikossa, raketin aika delta t pilkku on koko tämän tapahtuman, eli maasta Saturnukseen matkaamisen ominaisaika. Merkitään sitä delta-taulla. Eli nopeus on L jaettuna delta taulla. Seuraavaksi tulee keskeinen asia. Koska tämä raketin aika on ominaisaika, niin tällöin maan suhteen mitattu aika delta t saadaan aikadilaation lausekkeesta, eli delta t on suhteellisuusteoreettinen korjaustekijä gamma kertaa delta tau. Nyt koska tämä gamma on aina suurempi kuin yksi, niin maan koordinaatistossa mitattuna matkaan kuluu siis aikaa enemmän kuin raketin koordinaatistossa. Sijoitetaan delta t lauseke tänne, nopeuden lausekkeeseen näin. Ja koska nopeus v on näissä molemmissa kaavoissa sama, niin kaavat yhdistämällä saamme yhtälön, jossa etäisyys eli pituus l liikkuvan havaitsijan suhteen on lepopituus l0 jaettuna gammalla eli kerrottuna tällä neliöjuuri-lausekkeella. Tämä neliöjuuri on aina pienempi kuin yksi, joten liikkeessä oleva havaitsija näkee pituudet liikkeen suuntaan kutistuneina, suhteessa niiden pituuksiin levossa mitattuna. Tässä tapauksessa rakettimatkaa ja mukaan planeettojen etäisyydet ovat kutistuneet, kuljettava matka on siis lyhyempi. Tätä kutsutaan pituuskontraktioksi. Eli kun esimerkiksi raketti liikkuu koordinaatiston K suhteen, niin tässä koordinaatistossa tarkasteltuna raketin pituus kontraktoituu, se havaitaan liikkeen suuntaan lyhyempänä. Ja sitä lyhyempänä, mitä suurempi nopeus raketilla on. Ja sama pätee myös toisinpäin. Eli raketin suhteen levossa tarkasteltuna koko avaruus kontraktoituu liikkeen suuntaan. Sitä enemmän, mitä suurempi on raketin nopeus. Planeetat litistyvät, koko avaruus kutistuu liikkeen suuntaan.